No niin, morjesta. Tervetuloa tämän ohjatun meditaation pariin. Ja tämä meditaatio tulee kestään 10 minuuttia. Tämä on tosi aloittelijaystävällinen, mutta vaikka sä olisit vähän kokeneempikin meditoija, niin kannattaa silti kokeilla. Välillä tämmöinen ohjattu meditaatio tekee tosi hyvää. Tähän meditaatioon mä haluan, että sä otat intentioksi sen, että sä pyrit olemaan mahdollisimman läsnä sun kehon tuntemusten ja mielen liikkeiden kanssa. Ota rennosti, eli rentoudu, ja sun ei tarvi miettiä, että sujuukohan tää hyvin vai huonosti, vai millä tavalla tää menee. Anna mä johdatan sua tässä meditaatiossa. Sä voit vaan rentoutua ja kuunnella niitä ohjeita. Pääohjeena se, että niin aikoina kun mä en puhu, niin keskity vaan sun hengitykseen ja niihin kehon tuntemuksiin, mitä sä siinä hetkessä tunnet, niin sulla menee just hyvin. Mä laitan tähän semmosen pienen kelloäänen, joka soi, kun tämä meditaatio alkaa, sitten 5 minuutin kohdalla puolessa välissä ja sitten vielä siellä lopussa, kun 10 minuuttia on kulunut. Eli yhteensä sä kuulet 3 kellonkilausta tämän meditaation aikana. Ja mä tietenkin vielä sitten lopussa sanon pari sanaa, niin ei tarvitse pelästyä, että sä unohdut tämän videon ääreen tai pelätä sitä. Ja ainoa mitä sä tarvit on paikka, missä meditoida ja sitten sen halun kokeilla tätä meditointia tai halun tehdä tämä 10 minuutin meditaatio mun kanssa. Mä teen tämän sun kanssa samaan aikaan ja ohjaan siinä samalla tätä meditaatioa, joten mennään siihen meditaatiohetkeen nytten. Ja vielä ihan vähän ennen kuin aloitetaan, niin mene siihen sun valitulle meditaatiopaikalle, pistä silmät kiinni ja sen jälkeen voit vaan rentouttaa kehon ja mielen ja kuunnella ohjeita. No niin, tähän alkuun sä voit aloittaa sillä, että otat pari semmoista syvää sisään ja ulos hengitystä. Ja sen jälkeen, kun sä oot ottanut noi rauhalliset sisään- ja uloshengitykset, niin anna sun hengityksen tasottua siihen luonnolliseen rytmiin, mihin se itsestään laskeutuu. Ja sen jälkeen kohdista sun huomio niihin tuntemuksiin, mitä se automaattisesti tapahtuva sisään ja ulos hengittäminen sun kehossa ja mielessä aiheuttaa. Joskus voi olla helpompaa kohdistaa se huomio johonkin yhteen tiettyyn kohtaan. Esimerkiksi jos sä tunnet sen ilmavirran sun sijaraimissa, esimerkiksi viileänä, kun sä hengität sisään ja lämpimänä, kun sä hengität ulos, niin sä voit kohdistaa sun huomioon pelkästään niihin sun sijaraimiin ja uppoutua oikein syvälle siihen, miltä se tuntuu. Toinen paikka, mihin sä voit keskittyä, on sun rintakehä, kun se kohoaa ja laskeutuu sun hengityksen tahtiin. Ja yksi hyvä paikka keskittyä on myös sun vatsan seutu, kun se laajenee ja supistuu niiden hengitysten mukana. Ja sen sijaan, että sä ajattelisit niitä tuntemuksia, niin pyri sun keholla tuntemaan ne tuntemukset ilman mitään päälle liimattuja ajatuksia niistä tuntemuksista.
Sä voit välillä myös vaihtaa sitä sun huomion kohdetta toiseen ja jopa siirtää sen pois niistä suoraan hengityksen mukana liikkuvista vartalonosista. Ja esimerkiksi tunnustella, että miltä sun kämmenissä tai jalkapohjissa tuntuu just tällä hetkellä. Sä voit vapaasti siirtää sitä sun huomioon niin kuin sä tahdot. Ja se miltä se tuntuu, niin on ehkä vähän samalla tavalla kuin sä osoittaisit taskulampun valolla eri kohtiin. Niin samaan tapaan sä voit ikään kuin valaista eri kohtia sun kehosta ja tuntee ne kirkkaammin kuin muut tuntemukset. Ja kun sä huomaat, että sun ajatus lähtee harhailemaan ja sä huomaat, että sä oot lähtenyt semmoisen ajatusjunan mukaan, niin yksinkertaisesti huomioi se ja palaa takaisin niihin kehon tuntemuksiin, mihin se sun huomio äskenkin kiinnittyy. Ja vaikka se, että välillä sitä huomaa eksyneensä sinne ajatuksen virran mukaan, niin sen sijaan, että turhautuisi siitä, niin sä voit ajatella, että sun huomio kehittyy, koska sä huomasit, että sä olit harhautunut sinne. Ja sen jälkeen vaan antaa sen ajatuksen mennä ja palata siihen sun kehon tuntemukseen. Ja taas, jos sä huomaat, että sun ajatus on lähtenyt harhailemaan jonnekin, niin yksinkertaisesti vaan palauta se takaisin siihen sun kehoon.
ehkä sä huomaat tässä, mitä syvemmälle sä uppoat siihen läsnäoloon ja siihen tuntemiseen, niin sitä rikkaammalta se kokemus ja se tuntemus tuntuu. No niin, siinä meillä meni 10 minuuttia. Tuntuuko se susta pitkältä vai lyhyeltä? Miltä toi meditaatio ylipäätään tuntui mun ohjaamana? Jätä kommentti tuonne kommenttikettään. Siitä on paljon mulle hyötyä. Ja kiitos tosi paljon, että sä olit mukana tässä ohjatussa meditaatiossa. Mä oon Tommi Utriainen. Mä pidän sellaista podcastia kuin Tommivation podcast. Ja mut löytää myös Instagramista nimellä Tommivation. Joten seuraa siellä, jos tämmönen vastaavanlainen kontentti kiinnostaa sua. Ja jos olit ensikertalainen meditaation parissa tai vähän kokeneempikin, niin sä voit palata tämän saman nauhoitteen pariin niin usein kuin sä haluat ja tehdä ton saman meditaation. Sä pääset sillä tosi hyvin alkuun tai voit startata sun meditaatiorutiinin uudestaan. Tosi kiva, että sä olit mukana tässä meditaatiossa ja ei muuta kuin kiitos paljon tästä hetkestä, minkä sä jaoit mun kanssa. Kiva, että olit täällä ja palataan asiaan seuraavalla kerralla, joko täällä tai sitten joidenkin muiden sisältöjen parissa. Nähdään. Morjesta!